että mä en tykkää sellasesta. Kukuu aina, kidutetaan ja pakotetaan ja kielletään. Ja mua aina vessoja pesee. Hää, tai ruokailuun, tai ei saa mennä koneelle. Ei ymmärrä, ei ymmärrä, ei ymmärrä, ei ymmärrä. Miksei kukaan ymmärrä, että mä en tykkää sellaisesta. Kun mua aina kielletään ja mulle sanotaan, sun tänään pitää olla töissä ja kotona. Et tänään käy, sä pääset mihinkään lähtemään.